Milloin mä ja kaikki muut, jotka harrastaa jotain, vaikka käy jossain pudisarkossa, niin pääsee taas harrastaa? Se on tosi tärkeää, että me harrastetaan joka tapauksessa etäyhteyksien kautta tai käydään vaikka potkimassa sitä palloa siellä ulkona ilman niitä kavereita tälläkin hetkellä. Mutta me juurikin kuunnellaan niitä asiantuntijoita, jotka tietää paljon paremmin, että missä se tauti ja millä tavalla se tauti etenee. Ja me mietitään nyt hallituksessa yhdessä just ensi viikolla ja seuraavalla viikolla, että olisiko mahdollista päästä harrastamaan sitten jo kesällä esimerkiksi, että voisiko päivä tämmöisiä leirejä esimerkiksi järjestää. Ja itse toivon, että se voisi olla sitten mahdollista, jotta olisi sitä ohjattua liikuntaa ja niitä kivoja valmentajiakin pääsisi sitten ihan oikeasti näkemään taas.